niitä vittu idiootteja, jotka vetää kamikamia. Joku kakkosakkauntti, niin vedetään kamikamia siellä ja et ei paljon kiinnosta ja pilataan muiden kisaa. Voisikohan ruukiihin saada sen, että olisi hyvä saada ehkä coast-autot, että meneekin läpi. Sä et voi kenenkään kisaa pilaa. Nostola. Älä on noin varma. Muista, että sun piti ajaa siellä edellä ja mä tuun Lukkojärvellä perässä, niin katsotaan. Se on kyllä ihan totta. Et siellä on vaan sit se... Sen takia mä ollaan... Sen takia mä oon yrittänyt siinä Assetto Corsassa Competitionissa saada sitä safety ratingia ylöspäin, että mä pääsen sinne oikeesti ajaa niitä kilpaa. Sekin on niin vitun tuskan työn takana siinä loppupeleissä. Ainakin on tuohon Le Mansiin ne on tehnyt sen, että jos sua tönästää, sulle tulee ilmoitus siitä kolaroinnista toisen auton kanssa. Sä saat sen ilmoituksen kyllä. Mut sit kun mennään kattoo sieltä kisan loputtua, niin ne ei vaikuta sun sijoituksiin millään lailla, jos sua tönitty. Pitää sullekin vähän jännitystä saada sinne kisaan. Pitäisikö se? En mä soita. Sitten siellä on tämmösiä Scott Speedin kaltaisia kavereita, joilla menee kuppinuri ja mällää tahallaan ja ottaa bännejä.
korkealla räkkeellä pitää ottaa, joo, niin siellä on kuitenkin niitä, jotka ns. Työkseen ja pelaa sitä. Niitä ammattisimreiskuljettajia, niin ne ei oikein halua tuppia. Alkaa väsyä tulee tuolta. Kohta lisättyy kahvia. Normistartti. Ei ne sitä ei aikaisteta ikinä, kun ei ne välttämättä ole valmiita. Korkeintaan myöhästytetään, mutta en usko, että huomenna myöhästytetään, jos siellä on yksi auto paskana. Et se on vaan kumma juttu, että se sattuu näin heti juhannuksen jälkeen kuskikin on. Se oli hyvä tää toinen liike, tää Vanne Poika, pakko sanoa se nimeltään. Joo, hyvä, ne tarjosi tonne autoa kyllä, että joo, meillä voi tulla tonne toinen auto, mutta se on lämpökoriauto, että siinä ei ole kylmäkonetta. Niin nää oli heti vaan, että joo, ei ehkä oteta. Tällaisena ulkona 20 astetta, se kontin lämpötila on ikka äkkiä 40. Vaikka jäi vähän muki päälle. Mä en tajua kuinka vitun tyhmää joutuu olemaan juitsari, kun ne tarjoaa edes sitä niin tavallista konttia, tavallista kaappiautoa ilman kylmäkonetta, kylmäkoneajoa.
laillinen. Sanotaan näin, että ruokavirasto kun pysäyttää semmoisen auton, niin se on saman tien kuorma takas ja tulee vähän noottia. Ei tänne ihan tuuletin riittää. Puolet autosta saa vuoraa jäällä. Semmonen tuuletin, mikä tuolta Linnanmäeltä saa semmonen pieni ropelli. Saavumme Nastalaan. Rautalankafestarit. Ne on muutama. Ongelmahan siinä on vaan se, että se ei pysy se konttilämpö kylmänä, vaikka sinne heittäisi kuinka paljon jäitä. Ja kun taas se kuljetuslämpötila on 0-3 kalalla, niin se ei ne voi ottaa, ei semmoista voi ottaa siihen ajoon. Mä en tiedä kuka miksi ne edes ehdottaa. Toisaalta totta kai ne ehdottaa, koska nyt ne ei saa tuloja siitä autosta. Sen mä tiedän, toimesta ei maksa siitä, että tai maksaa ne sopimuksen mukaan, mutta se auto on oltavaa jossain. Ne maksaa sitä, että se seisoo jossain. Ja sit sattuu hyvin tämmönen, että tähänkin hommaan, että kun mulla on tää 18 tonninen, tää isoin auto jakeluautona tuolla. Kaikki muut on vittu 12 tonnista. Se on 12 tonninen ja 15 tonnista. Niin pystyy ajamaan noi keikat. Tosin mä ihmettelen, miksei ne kutsunut tuo omaa kuljettajaa ajamaan. Otat noin 3 ajat ne eka ja tuut sitten hakee lisää. Ne oli valmiita kerran jo siellä, niin tekee ne valmiiksi vaikka just tohonkin silleen, että ne olisi 3 aikaa valmiita. Niin et kun ne pääs heti saman tien niin jokaiseen paikkaan.
meneehän se näinkin. Saa vähän tunteja. Ja huomenna saattaa kamat mukaan. Ja torstaikin näköjään joutuu ottaa kamat mukaan. Siitä tulee muutenkin tehtyä tässä hommassa. Paljonhan mulla on tänään ajettu. Ei tässä, no ei, yllättävän vähän, 240 vasta ajettu. Ei sen pahemmin, enempää. Sitten vielä ainakin no 400 ja 300, joku 360 tulee ajettua tänään ainakin. Jo 2 mä oon arvioinut. Kello on kohta 12 ja mä oon vasta Naskolassa. Tai tulee 12 ja mä oon Naskolassa. Täältä ajaa se 1,5 tuntia takas. Kun nyt 1,5 tuntia ajaa täältä takas. Ja jos se yksi auto on hajonnut ja sen tilalle ei saada toista, niin pitäähän sen kuormat jakaa niin kuin meille muille. Siksi mä tarjosin noille vaihtoehtoa siitä, että puhelin kauniiseen käteen ja soittaa eka sinne vanhetpoille ja kysyy kauan se auto on paskana. Et kauan se menee, että se olisi niinku ajossa arviot, kiitos. Sen jälkeen soittaa meidän päätyy vaikka, että hei, löytyykö teiltä vaikka viikoksi autoa, ylimääräistä autoa. Niin. Mua vaan välillä huvittaa näiden ajatusmaailma. Että ota sä toi ja toi keikka itelles. Niin kuin parhaimmillaan se oli silleen, että kun mä menen aamulla, joo, että lohet tulee tossa ja tossa, niin ota tosta kuorma. Joo, ja sitten tuu hakee tänne ne lohet ja aja ne tonne. Ja sit tuu takas ottaa vasta oma kuorma. Onneksi silloin se lohiauto just peruutteli sen samaa. Ja pystyi sanoa, että joo, en lähde tonne ajamaan. Mä nimittäin teen laskutoimituksen, kun 4 aikaa mun pitäisi normaalisti lastaa oma kuorma, niin mä olisin silloin lastanut omaa kuormaa joskus 8:30. Lähtenyt jakaa sitä. Joskus 8:39 aikaa lähtenyt jakamaan omaa kuormaa. Ja vittu, mä olisin ollut varmaan joskus 3-4 aikaa vasta silloin takas. Mä juu ei. Et eihän kiva, kun te ajattelette, että helpotetaan noita reittejä, mutta pitäisikö multakin sit vähän muutella näitä. Ja se mua haittaa hirveesti. Kaveri ei saa autoa illaksi. Pitää ottaa toinen auto.
ohitie. Seuraava paikka ja viimeinen onneksi. Tämä on ainoa paikka, missä joutuu koko auton nostaa. Koko auto vaan ilmaa. Ilmapussit edessä ja takana. Niin se nostaa koko auto ylös. Se ei nosta pelkästään keulaa tai perää, vaan koko auto. Eli tää pistää kameraa kiinni, tää pieni kamera. Sehän on just siinä näytös, mistä mä nostan auto ylös. Ilmapussit täyteen. Tasasäältä keskimmäinen namiskukkeli nostaa koko auto. No, sit takas kameran jalustymelle. Ei mitään hajuu. Tässä joutuu rekatkin joutuisi nostaa, mutta tänne ei pääse rekalla oikein. Puolikas kyllä pääsee. Tää kyllä pääsee täykkärikin. Kyllä pääsee, mutta ei se ole toinen pörttiä ja pitäisi olla perälautasia niissä autoissa. Tää on vanha rakennus vissiin, mutta en tiedä miksi tää on niin korkea. Ai, käydäs purkkaa, viimeinen paikka, päästään pois. Sitten kahvia koneeseen ja vauhdilla takas. Voi olla joskus.
uusiksi sedän päähän. Sedällä aina järki vetäjäähän. Aina voi silti vähän chilliä ottaa. Voit lainata vaikka sedän pottaa. Kävy pöy, soi biisi tää. Kävy pöy, rumpas näräjää. Kävy pöy, kaalimato koosi siellä väräjää. Kävy pöy, soi biisi tää. Kävy pöy, rumpas näräjää. Kävy pöy, kaalimato koosi siellä väräjää. Tai sitten laiturin on tehnyt jotkut puoli metriä pitkät tämmöiset lukakokoiset, palosammuttimen kokoiset kaverit, jotka ei, ja ilmakasta on mennyt, tää mittasuhde on mennyt vähän heikoksi. Noin. Tulee auto alaspäin. Se on Aino. Pitää testaa vaan, onko se samalla hereillä. Noin. Mitäs nyt auto? No. Paitsi että se ei ole vielä tullilinjalla. Nyt se mököttää. Nyt se yksi mököttää siellä. Joo, ei mitään hajua, miksi tuo laituri on tehty noin korkeaksi. Kun ei niinku rekan nupellakaan ole, niistäkin pitäisi nostaa pussit tappiin. Sama juttu kärryistä, että on niinku ihan liian korkea. Et en usko, että se on maaopettelu, kun se on asfaltoitu kuitenkin. Ja muistin siinä kohtaa asfaltoinnin yhteydessä olisi laittanut se takas kuntoon. Ei vaan sattuu mittasuhdevirhe. Rakennusvirhe. Sekin on mahdollista. Toinen vaihtoehto mikä siinä on, että siinä on nyt se roskapuristin. On silleen, että se on helppo heittää suoraan sisään, että se on ihan siinä tasossa. Et sekin voi olla se.
Kokkolas. Keskusta on yhden kadun mittainen. Sitten siinä on saksinosturi, mikä on ihan kiva. Se on siellä ylhäällä, niin vittu se on hyvin kiikkerä. Tuolla oli yhdessä firmassa oli hyvä, just LTP ja Kovanen se oli. Oli yksi kaveri, joka ajoi telillä, telivehkeellä siitä Tikkurilan seudulla aina tonne Tikkurilaan. Mikä vittu siitä on? Ainakin sinne kuitenkin sinne Keravalle asti ja Tuusulaan asti tavarajakoon terminaalista. Sitten se oli lomalla Koivukylässä siellä oli tuuraaja sitten tuuraamassa, niin se oli kaatanut sillä telivehkeellä vittu saksinosturi. Sitten se oli vaan selitellyt, en mä oo huomannut, että se olisi osunut mihinkään. Vittu jätkää sen. Sä et niinku huomaa, että saksinosturi kaatuu. Se on vähän aloitat liian aika se kääntyy. Joo, en mä huomannut sellaista. Aika liki joo. Se oli se yksi puupääkuski, mikä oli vittu niin. Se oli se vissiin se sama kuski, mikä ei löytänyt Veijo Votkinia Tukkutorilta. Et jos ei Veijo Votkinia löydä, niin ei se nyt yhtä saksinosturia voi nähdä. Olihan sit yksi kuski, mikä on jo Hämeenlinnaa. Mut nyt Hämeenlinnan sittari osunut siellä seinää. Et siellä seinä oli tullut vaurioon. Nyt vissiin peltiäinen oli vai mitä. No anyway, se oli sitten... Kuskihan oli kiistänyt, joo en mä oo sinne osunut. Kiisti se pitkään siinä, niin... Ne oli sit sanonut sieltä kaupasta, että katsotaanko näyttänyt turvakameran kuvat. Et onks toi sit sun kaksoisolento vai sun identtinen kaksonen, mikä tuolta autosta nousee? Sitten oli kuski ollut hiljaa. Vaakamanbotie. Siinähän on idea, kato, rakennat oman tien itsellesi, kämppä ja sinne oma tie ja nimet sen Vaakamambo-tieksi. Ja sit semmonen isompi vähän rakennus, nimet sen Villa Vaakamambo. Olisiko siinä jotain?
taas se. Mietin nyt mitä hauskaa siitä sais aikaa. Annetaan mitä tää auton saa sinne, on siellä taas niitä idiootteja laittanut autoon. Nämä Suomen maisemat oikeastaan ei enää hirveästi eroa mistään. Samannäköistä se melkein kaikkialla.
Suomi on metsää aika paljon, niin ei tää hirveästi muutu. Olisiko niin hyvä tuuri, että pääsee 13.30 tuossa? Ei niin aikaiseen pääse. (13.45) 14, siinä on se aikaikkuna.
Ei, kyllä se on pätkässä aika pahasti, koska se droppi on noussut pudotettuja ruutuja, tai se on noussut yli 8%. Nyt se vähän laskee. Ja kyllä siinä oli joku droppi oli. Oi vittu. Mut joo. Ei se ollut Kemin netistä, se on vissiin tässä matkaa joku katve ja joku taas piikki. Siellä on yksi kiukkuna kaveri odottamassa autoa.